Hyvää iltaa. Tämä on A-studio. Ohjelmatiedoista poiketen emme kerro tänään lasten huostaanotoista, vaan Dragsvik ja poliittinen ohjaus ovat pääosassa. Studiossa on puolustusministeri Stefan Wallin. Katsotaan, mitä tähän mennessä on sanottu. Stefan Wallin, tervetuloa A-studioon. Kiitoksia. Siinä oli pääministerillä kristallinkirkas ajatus. Hän siis sanoi, että muutosta tehdään vain ja ainoastaan maanpuolustuksen tarpeet silmällä pitäen, ja viime perjantaina te jo sanotte, että puhuitte viime perjantaina kielipolitiikasta. Itse asiassa minut tulkittiin sillä tavalla. Minä en puhunut itsekin hallituksen tavoitteena, kun se on kirjoittanut niin kuin on kirjoittanut hallitusohjelmaan. Mutta oliko ruotsin kielellä merkitystä politiikka? Sitä ei sanottu aikaisemmin ääneen. Eli hän puhui pelkästään vain maanpuolustuksesta. Mutta on aivan selvää, että... Minä siihen, vaan sanoitteko te hallituksessa viime kuukausina ja viime viikkoina, että ruotsin kielellä kuitenkin siitä, mitä julkisuudessa on ollut, te olette muun muassa sanonut eduskunnassa, että ette pidä lainkaan sopivana sitä, että näitä kielipoliittisia asioita kytketään tähän perusoikeuksia. Kerroitteko te eduskunnalle heti ja saman tien kaiken? Onko mahdollista siis, että Dragsvik-päätös otetaan uudelleen pöydälle? Voidaanko Upinniemessä puhua ruotsia? Eroanne on jo ehditty vaatia myös tässä viikonlopun aikana. Tänään on kerrottu, että Dragsvikista on löydetty myös kosteusvaurioita. Tuleeko Dragsvikista vielä lisäkustannuksia valtiolle? Jatketaan kohta studiossa lisää. Mutta sitä ennen laajemmin viime viikkojen oikeudenmukaisuuskeskustelusta. Siitä joko kansalle riittävät käskyt ja bonukset. Kauhavalla kuntalaiset eivät luovuta ministerin edestä ja Kotkassa demarien piirijohto vetää rahansa Jön Wahlroosin johtamasta pankista. Mistä tämä kertoo? Stefan Wallin, ymmärrättekö te tuon ärsytyksen, mitä bonukset ja käskyt sitten herättävät? Pystytty avaamaan, mutta miksi te salaatte? Miksi te salaatte Kauhavan lentosotakoulun lakkauttamisen laskelmia? Itsekin pohjalaissyntyneenä tunnistan erittäin hyvin, nämä kauhavalaiset ovat tehneet tämmöisen ikään kuin kilpailevan laskelman lähettänyt sen. Milloin se tulee taakse, että Valtiontalouden tarkastusvirasto alkaa tutkia asiaa? Luotetaanko poliitikkoihin enää tällaisten isojen rakenteellisten muutosten jälkeen? No julkisesti kiitoksia. Tänään melkein viimeisen sanan saa Raakel Liekin suorat sanat päättäjien ylimielisyydestä. Viikon päästä maanantaina nähdään ohjelmatiedoissa luvattu juttu lasten pompottelusta kodin ja sijoituspaikkojen välillä. Ja huomenna Ajankohtainen kakkonen kysyy, miltä tuntuu, kun omalla lapsella ei ole varaa harrastaa. Hyvää illan jatkoa.